Moro moro, se on Timppa täällä, katsoja haaste 12 ja ei muuta kuin lähdetään sitten duunailemaan tätä hommaa. Moro Timppa, säännöt, elä huijaa, kemmous nolla, pelaa peacefulilla ja voi hajottaa pesusieniä. Lopussa saat räjäyttää koko paikan. Tehnyt eleekku 1, 2, 3 ja tänään päin lähettää. Miksi tää on erilainen? Miksi tuo yksi on erilainen? Mua kiinnostaa ihan kauheasti. Jaha, jaa, siellä on joku box-juttu, häsväri. En tiedä, miksi se on siellä tehty tolleen, no en tiedä. Olet vangittuna aitojen sisällä, yritä päästä salaiseen piilopaikkaan, etsi vipuja väännä sitä. Selvempi juttu. No täältähän pääsee ihan suoraan näinkin pois. Pesusieniä saa rikkoa. Miten ollakaan, menin suoraan oikeaan paikkaan. Mä heti huomasin, että tuolla oli joku tommonen pudotusjuttu. Oli aika helppo. Onko täällä jotain muita juttuja, mitä saa väännellä, käännellä? Hei, täältähän pääsee näinkin pois. No ei ollutkaan ihan vaikea. Nyt voi täällä pois. Mennään katsoa, mitä se vipu teki. Heti kohta. Vedetään nyt ympäri tää. Tuot ois muuten päässyt parkourillakin varmaan ulkopuolelle. Katsotaas. Noni, ois. Täällä olisi ollut niin monia reittejä pihalle. Mutta mikä oli se oikea reitti? Kenties tämä vai? Räjähtikö täällä jotain? Onkohan luolassa jotain? Din din din. Mennäs kattoo. Mitäs täältä luolasta löytyykään? Pesusieni kädessä lähdetään. Uunisi on sammunut ja joulupukki on tuonut paketin. Ota lahja. Ei ole mitään paketissa. Valitettavasti tuli vain risuja Timpalle tänään. Tämä on salainen kellari. Nyt sinua kakattaa. Sinun pitää päästä vessaan. Mulla on kauhea hätä, kauhea hätä. Mä kakkaan tänne. Nyt on kyllä hyvät hetket. Oho, siellä olikin vessa. Voi sori, nyt meni tonne kyllä väärään paikkaan. Meni juttuja. Oh, sieltä löytyy jotain kivoja juttuja. Ja vessa on siellä. Etsin vipu vessaa. No siinä oli kyllä jo vipu valmiina paikallaan. Ja sit lähdetään alas tsekkailemaan, mitä täältä vessasta löytyy. Tynyä löytyy. Oi vitsi. Mahtavampi juttu. Set game mode. What? Hää? Tähänkö tää loppu? Just kun päästiin vauhtiin. Come on nyt. Voi hyvänen aika. Nyt meni kyllä vähän. En tiedä. Nyt pitää ottaa tästä kyllä. Tää näin. Screenshotti. Screener boner. No ja sit lähdetään kyllä posauttelemaan vähän täällä juttuja. Juttui pistetään vähän paskaksi nyt sitten. Siitä hyvästä, että loppu kartta kesken kaiken, just kun päästiin vauhtiin. Oi vitsi, se räjähtää, se räjähtää. Kikaku. Ui hirveetä. Uhu. Vähän siellä posahteli juttu. No silleen kai, ei täällä vissi ollut muuta kuin toi paikka vai? Morjens ja tervetuloa seuraamaan jälleen kerran Oonan karttaa. Ja älä riko muuta kuin savea, laita itse game mode 1. Se on huijaus. Eiku älä laita niin. Osataan lukea .com/spawnpoint, mihin haluat, keep inventory ja mobogriffi on päällä. Siinähän ne säännöt nyt oli, onnea matkaan ja säännöt noudata niitä. Ja piti painella tohon noin laatalle. Chesti näyttää olevan tyhjä. Nyt voidaankin lähteä sitten katsoa, että oho, sieltä lähteekin jotain settiä, kauheat juttuu. Elikkä Davidin, olet köyhä, asut todella köyhässä talossa, sinulla ei ole ruokaa ja olet rosvo. Tietenkin. Rosvo alkoi suunnitella pankin ryöstöä, että hänestä tulisi rikas. Hän alkoi suunnitella yhden päivän päästä. Rosvo oli suunniteltu ryöstön oikein huolella. Nyt on aika mennä. Astu laatalle ja mennään katsomaan, mitä sitten tapahtuukaan. Muista pistää vaikeustaso helppo. Astu laatalle. Tervetuloa pankkiin. Ei, en muistanut lainkaan, että en voi mennä pääovista. Pitää keksiä toinen rietti. Mieti tarkasti.
ehkä tuossa on näin. Sitä varten, että voidaan mennä yläkerran kautta. Aha, täältä tulee naamioasuja. Jes, laitetaan naamioasut päälle. Kukaan ei tunnista meikäläistä enää. Painetaan nappulaa. Saadaan miekka. Jes. Oho, se sanoi, että autan sinua vähän, mene alas ja tapa pankinjohtaja. Eiku joo, mähän tein just näin. Missä mun rahat on? Rahaa, missä on mun rahaa? Huom, hakkaa kaikki timantit. Yes, box. Joutuu ite hakkaamaan timantit. Mä luulin, että ne olisi ollut jossain arkussa valmiina, mutta ei, kun pitää töitä tehdä. Jos olisin tiennyt tästä, niin olisin mennyt ihan toiseen pankkiin. Tosin hei, tännehän olisi voinut kuka tahansa tulla, koska tää on ihan auki. Täällä ei ole mitään kiikki-juttuja, etteikö tänne pääse sisään. Oikein helppo paikka ryöstää. Tää on oikein semmonen pankki, oikein kutsuu näitä ryöstäjiä, että ryöstä minut. Nyt sitten timanttia vaan tasku. On muuten aika isot taskut, kun näin isot jutskat mahtuu sinne. Ja näytti siellä olevan jotain kylttejä yläkerran puolella, mitä se mahtaa sanoa. Jaha. Oho. Näyttää siltä, että tää loppuu tähän vai? Näinkö tää sanoo? Kiitos kun pelasit mappini, nyt saa ottaa TNT:tä ja räjäyttää koko paikan. No pitäähän se kokeilla. Pitäähän se käydä nyt ottaa sitten, kun kerran käsketään. Nyt mä huijaan, kun laitoin tommosen päälle. Sehän sanoi, että ei missään nimessä ikunakiivana saa tuommoista tehdä, mutta niinhän minä jälleen kerran menin tekemään. Joku siellä jo huutaa katsomossa, että hyi. Mut hei, tällä kertaa meillä onkin ilouutisia, koska tehdään tämmönen hieno ja mahtava upea smile-naama tänne näin. Katsotaan, mä tehdään muuten smile. Sehän nähdään aivan kohta puoliin. Meniköhän se nyt pikkasen ehkä liian... Katsotaanpa. No joo, ei mikään paha. Täällä lähtee niinku tynyt. Piuk-pauk-pauk. Siitä lähtee. Ja iso käsi teille kaikille, jotka olette jälleen kerran katselleet tätä videota. Ja näkylää sit joskus seuraavissa pelivideoissa. Morjens vaan kaikille. Siellä ryhdy toisella puolella. Ollaan täällä jumissa. Juman kautta päästä mut irti. Noin, hyvää. Sekään me oikein ollaan menossa. Ollaan jossain keskellä parkouria ilmeisesti. Tää kaveri sanoi, että se kirjoitti englanniksi. Teki mulle parkouria, koska mä rakastan parkouria. Ja teki tämän kartan englanniksi. Koska haluaa tietää, että osaanko minä englantia. Ja nyt sitten lähdetään vetämään. Voi vitsi. Sehän meni vähän pieleen. Mä en tiedä siis missä on aloituspaikka. Spawnasin tohon noin middle of nowhere. Ei ole mitään tietoa minne ollaan menossa, mistä ollaan tulossa, miksi ollaan menossa ja minne ollaan menossa, mitähän. Mutta eikä se haittaa, koska meillä on ihanaa parkouria, mitä on ihanaa pistää tästä vauhdilla. Hei, se meni tosi mahtavasti muuten. Näittekö, mä olin tosi hyvä? Yes. Anteeksi, kun mä taas tsemppaan itseäni, niin vitsi tää menee nätisti. Nyt menee tosi hyvin. Ei ole mitään ongelmaa parkka. Heip. Nyt tapahtui jotain kauheita. Mut meni kyllä tosi hyvin toi äskeisen. No nyt sitten ei tommoset helppoa hyppyä enää voi vetää, mut... Joo, siis... Mä en ole koskaan vetänyt noin paljon parkouria samalla vauhdilla. Oi ei! Pakkohan tää stoppi jäästä. Oho, siellä on muuten aika paljon porukkaa tuolla ylhäällä minua odottamassa. Jes, nyt ollaan tässä. Tähän heitetään nyt spawn pointti, ei tarvitse sitten vetää alusta enää. Ja uips! No se oli aika hyvä vetää siihen just. Oppistakaa, no niin nyt meni hyvin. Mahtavaa. Moro kana! Mitä sinä tiedät? Kerro mulle tarinoita. Anteeksi kun mä löin sua. Mä haluaisin saada sun vaan vähän vauhtia. Kot. No ei sitten kotkotella. He. Oho, mitä siellä? Ihme setti. Oliko mun menossa sinne? Kai me ollaan. Yes. Okei. Okay. Pitäisikö tän olla niinku jotenkin toiminnassakin? What? Jees, painetaan tosta noin. Oh, hitto.
What? No, on tää hieno juttu, mutta pitäisikö tän tehdäkin jotain? Vai pitäisikö mun mennä niinku tosta päältä vaan? Ei millään kerkeä kyllä. Ei kyllä kerkeä tosta päältä ainakaan vetää. Ei mitään toivoa. Tää on ihan crazy. Ihan crazy juttu. En tiedä miksi tää on tehty edes. Mut matka ilmeisesti jatkuu tänne suuntaan. Lisää parkouria. Näin. Mut hei, missä on se englantiosuus? Tää kaveri sanoi, että täällä pitäisi olla jotain englantilaista settiä. No, ui ui ui! Mitä vitsiä? No nyt mä oon täällä ihan middle of nowhere jälleen kerran. Morokana, mä tulin taas kattelemaan sua, kun sä oot niin kiva kaveri. Okei, ollaan taas täällä. Pitäis nyt vähän miettiä, että pitikö meidän hypätä tänne alas näin. Eikö siitä kuolee joka kerta? Okei, se ei ole hyvä idea. Ei ole hyvä idea ollenkaan hypätä alas. Mitä mun sitten tässä pitäisi tehdä? En mä tiedä. Alas varmaan pitäisi mennä, mutta tota noin, ei ole muuta reittiä alas kuin toi kuolema. Voi mitä ihmettä. No mennään katsomaan. Mennään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Mitä teiltä löytyy? Well done, well done. What? Loppuko tää kartta nyt tähän vai? Hommatko on kaikki hoidettu? Tää oli vähän hämykartta, etten sanois. Pikkasen nyt outoa settiä. Mut kiitos, kiitos kun teit tän kartan. Kiitoksia näistä parkourista. Oli aika helppoa parkouria. Mä en oikein ymmärrä, että mikä tämän tarkoitus oli ja mitä olisi pitänyt tää niinku tehdä. Olisiko siitä pitänyt muka päästä tuosta päältä? Tää on aika lailla nopea kyllä tää. No, voi ehkä niinku tuurilla päästä noin nopeasti vetään, mutta en minä ainakaan. Iso käsi vaan teille kaikille. Moro!